Olipa strategiakokous. Jännäsin, lentääkö bottom-up ja top-down lähestymisen yhdistäminen. Haasteena oli kerättyjen ajatusten paljous. Niitä oli 283. Oltiin yrityksen 60 liiderin kanssa analysoitu trendejä ja kasvudraivereita. Olin haastatellut johtoa, oltiin lennetty aikakoneella 5 vuotta eteenpäin ja kirjoitettu tulevaisuuden menestystarina. Nyt lähdimme digitauluja käyttäen peukuttamaan voimakkaimpia ajatuksia. Peukutus oli todella nopeaa. Porukka ei väsynyt yksityiskohtiin, vaan hauskaa oli. Päivän päätteeksi tuli ylläri. Laitettiin kaikki kirjaukset sivuun ja tunnistettiin strategiset isot valinnat salaista valmista menua käyttäen. Se oli siinä 3 fokusaluetta ja niille saatiin vielä työstettyä 10 läpimurtotavoitetta. Oltiin kaikki äimän käkenä. Miten tämä näin onnistui? Tuossa strategia on. Oli perjantai-päivä ja kaikkien iloksi kokous päättyi 1,5 tuntia suunniteltua aiemmin. Se oli siinä valtava innostus.